tutkielman silloin 1989. Silloin täällä oli mulla tämmönen suunnitelma, se oli vähän yöllä Lomakylällä tilaustakin Saimaan vesistöstä tämmöselle kuljetusalustaksi, että olisi saatu siellä roudattua niitä asuntovaunuja sitten paikasta toiseen. Ja tulipa mieleen, kun täällä on innovatiivisia kavereita Oulussakin, niin kuinka tämä nyt menisikin sitten täällä? Osan tämä tähän Ailudun väliseen liikenteeseen. Tässä on myöskin semmoinen erinomainen lomakampe, joka kuljettaisi, saivat merimatkan samalla nämä turistit, jotka sitten ja saivat asuakin siellä. Onhan siellä Huikussakin, tuossa ei ole liian pitkä matka sinne, niin siellä on hienosti satamapaikkojakin olisi siinä. No niin, Nilja Eilumattonen, hyvää tulleen. Niinkö tässä Veneleiden artikkeli vuodelta 2017. On hollantilaiset rakentaneet tämmöisen katamaraanirunkoisen vapaa-ajanviettoaluksen, joka tarjoaa kaikki mukavat asumistilat, sitten on makuuhytit, niin poispäin, keittiöt ja kaikki varusteet täällä aluksessa. Ja nämä matalakulkuisia aluksia, jotka soveltuisivat vallan mainiosti tänne myös tänne Perämeren matalille rannoille. Tämä on niin paljon matalempi tämä Suomen puoli kuin tuo syvä Ruotsin puoli. No näin, täällä oli tämä innovaatio, tämmöinen, jossa oli asuntovaunu, oli täällä isommassa kontissa sitten sijoitettu kannelle. Ja täällä on tämä erinomainen osoitus, kuinka tämä Suvetar otti matkustajia 150 matkustajaa plus henkilökuntaa päälle vielä. Tällä lailla ja kuitenkin näin pienellä syväksellä, mä olin 1,70 m, oli nuo ulkona tuolla alhaalla olevat Aquamasterin potkurivetolaitteet. Ne oli semmoiset 360 astetta ympäri pyörivät ajettavat potkurit, jotka sai kätevä oli navigeerata se satama ja satamasta pois käänty periaatteessa ihan paikallaankin. Kyllä, näin se oli tämän touhun kanssa. Ja Villusen linkbeltit kävivät nostamassa tämän kahdella linkbeltillä noin vain. Siitä lasketaan veteen ja se kesti koko sessio, kun kone tuli tuohon laiturille, Toppilan laiturille, siilojen, nykyisten siiloasuntojen eteen 20 minuuttia, kun oltiin koeajokin tehty. Näin. Tässä kyllä tosin tämän kuvan olen nyt nopeuttanut sen takia, että tämä on aika pitkä filmi kokonaisuudessaan katsoa. Ehkä menee näin paljon sujuvammin, kun katsomme pikkusen tätä näin vauhditettuna. No, Suvetaren matkanopeus oli semmoinen mukava 7 solmua. Sillä ei juuri sen enempää tarvinnut sitten urvottaa menemään näin. No, näin se tehtiin koeajoreissu siinä ja sitten oli vielä täällä vähän tansseja päälle. Siellä oli meillä yläkerran matkustamo-osasto, jossa sinne tehtiin iso parketti, tanssiparketti. Ja se oli pikkusen pelejä sun muuta semmoista viihdykettä sitten passasseisiin. No niin, ja sitten oli vuodelle 1983 täällä tämä laituri saatu tänne, uusi laituri, Torirantaan. Ja se oli vallan mainio sitten tähän laivaliikenteeseen ja vaan se toki vieläkin siellä Aleksandrat, Kasandrat ajaa ja ketkä kaikki muutkin. No, Suvettaremme siinä 150 henkeä saatiin ottaa sisälle. Sehän kesti kyllä pitkän toviin, mutta sittenhän se oli aina niinkö matkustajille mukava, kun siellä oli kuitenkin siitä huolimatta aivan valtava hyvät tilat, oli vessoja, oli siellä, oli saunat ja se ravintola oli 60 paikkainen anniskelun ravintola sitten ja siellä sai sitten ruokailla myöskin ja saihan siellä pikkusen niitä alkoholipitoisia juomiakin sitten.
Näin oli, että B-oikeuksilla varustettu se siihen aikaan oli, kun se oli vähän ranttua silloin tämän Alkomaholin kanssa. No näin siinä ja näin ne matkat sieltä Torirannasta alkoi ja sitten pääsimmekin jo hyvällä menestyksellä ajamaan, kun se oli, saatiin ruopattua se ranta. Näin se meni silloin, että saamme ruopattua sen, niin sitten sen jälkeen se oli turvallinen liikkua, kun silloin 82 silloin kaudella, niin meillä putosi se toinen potkuri heti ensi keikka ja meni siihen. Ja me jouduttiin sitten siellä vartoilleen Toppilan satamassa ilman matkustajia yksi kesä ja se meni täysin pilalle sesongin tiimoilta. Niinkä. No näin se kävi ikävästi siinä, ja, mutta eipä, siitä on selvinnyt. Mutta alus osoitti kyllä kelvollisuutensa tuulessa kuin tuulessa. Sehän on, kun laituri menee merellä ja se tämmöinen heilu eikä huoju. Se nyt on aivan selvä asia. No näin on. Tämmöinen oli hieno kampa ja toivotaan, että tänne saataisiin vieläkin jotakin tämän tyylistä kehitettyä, että täällä virkistys tämän matkailu ja toisi turisteja tänne ja pikkusen illoa tänne kaupungin kassa. Niin, me sitten päästiin tämä 1983 kausi liikennöimään aivan kelvollisesti. Suvettarella, kun oli uusittu kaupunki, se oli kaupunginjohtaja Paananen siihen aikaan meillä johtajana, joka sitten ymmärsi tämän merellisyyden ja matkailun tärkeyden Oulun kaupungille. Ja pani toimeksi tämmöisen, että uusitaan kaikki nämä Torirannan laiturit, kun oli tullut jo vaaralliseen tiensä päähän. Ne oli vaaralliset ihmiset. No, sitten sitä myötähän se helpottui tämä, ja siinähän niitä nyt saa nauttia sitten nämä jälkipolvetkin sitten tämmöistä erinomaisesta satamasta, joka nyt soisi kehittyvän sitä yhä edelleen. Näin, ja täällä me tällä Suvetar-aluksella 2 kautta me ehdittiin ajaa, kunnes tuli sitten näitä valuuttakriisejä sun muita. Ja soittanut, kun ollaan ne katamaraaneilla jo meidän esi-isäkin sillä Tyynelänmerellä. Sen tavalla se vähän isompi lätäkkä kuin tämä Perämeri, niin siellä seilanneet. Ja soittanut, kun ollaan ne katamaraaneilla jo meidän esi-isäkin sillä Tyynelänmerellä. Sen tavalla se vähän isompi lätäkkä kuin tämä Perämeri, niin siellä seilanneet ja seilaavatpa edelleen. Että tämmöinen oli, tämä oli 7 metrin leviä, 21,60 pitkä ja 150 matkustajaa saatiin ottaa kyytiin ja 60 vaikka näin ravintola oli siinä ja näin se osoitti kelvollisuutensa kyllä tämmöisen niin kuin vesipussityylisen liikenteen ja risteilyn ravintolakäyttöön hyvinkin. Näin se meni sitten.